Hyvää päivää. Sängissä loikoilen. Jos päivä on ottu. Tiistai päivänä. Ostin tämmöiset uudet. Uusia niinku. Petikamppeita. tyynylinen ja peito. Mukava kellotella. Tuossa laitan instan kuva. Milloin kun mä laitan? Toissapäivänä. Ja Facebookikin se menisi kuva. Nilk nilkka kipeytyi lentopallossa. Se ei vääntynyt mitenkään. Ei tullut mitään nyrjähystä eikä semmoista. En ainakaan huomannut, kyllä sen yleisesti huomaa, jos se vähän sillä vääntyy. Oikein nilkka. Tai oikeastaan tuo agilis jänne. Siinä rupesin huomaa, jos vaiheessa nyt pikkusen alkaa tuntunut. Niin pikkuhiljaa tuli. Aika nopeasti se tuli kyllä sillä, mutta kuitenkin ei niinku ihan yhtäkkiä. Sillä vähitellen kipöytystä, ei pysty pelaamaan enää, että pitää opettaja Akilis jänni syystä toista. Toissa päivänä se oli ja eilen sitten känkkää, niin koko päivä ei kunnolla kävelemään, pystyy kyllä, mutta ei kunnolla. Tänään sitten on pystynyt jo melko normaalisti kävelemään. Vorottaus on pikkasen hankala. Tai ei se ihan täysin parantunut vielä, mutta tuntuu, että on se selvästi paran, paranemaan päin. En ole käynyt näyttää nyt sitten missään sitä. Akkukin vilkuttaa loppukaan Ja kännykkä piippaa En ole käynyt näyttää missään, mutta tuntuu, että se toipuu tuosta niin epätössä. Akelissinen päivät voi olla tosi ikäviä. Meillä on koululla ollut pikkasen tota hässäkkää tässä viime viikkoon. Siellä on opettajia ja siellä on ohjaajia ja tietysti muutakin henkilökuntaa, mutta tässä opetustyössä niin opettajia ja ohjaajia, niin Yksi ohjaaja nyt on joutunut ollen pitempään pois, niin sitten siirrettiin toinen ohjaaja. Ensimmäinen ohjaaja on joutunut olemaan pitempään pois, niin siirrettiin toinen ohjaaja siihen hommiin. Ja sitten siinä luokassa, missä se toinen ohjaaja on, niin opettaja joutunut olemaan pois sitten pitempään, niin se toinen ohjaaja, joka oli sen ensimmäisen ohjaajan hommissa, niin siirrettiin siihen opettajan hommaan. Opettajan sijaisiksi. Tietysti maksetaan opettajan palkkoja tällaista. Sitten yksi toinenkin ohjaaja joutui, ei kun sanotaan nyt, että kolmas ohjaaja. Ensimmäinen ja toinen oli sinne kolmas ohjaaja. Joutui nyt ollen pidemmän aikaa pois, mutta siihen saatiin sitten sijain. ja ulkopuolelta. Siihen. sitten kuitenkin tällä ensimmäisellä ja kolmannella ohjaajalla niin kummallakin jatko edelleen tämä poissaolo. Se toinen ohjaaja sitten taas sitä opettajan sijoitusta selvittyä niin jatkaa ensimmäisen ohjaajan tuuraajana ja eli sijaisena ja <coughs> siinä kävi sillä tavalla, että sitten tämä toinen ohjaaja, joka on sen ensimmäisen ohjaajan sijainen ja oli viime viikolla sen opettajan sijainen, niin itse joutu olleen nyt tämän viikon pois, ehkä joutu olleen koko pois. Niin siihen on pitänyt laittaa sitten sammuton valotusta. No ei, taas se valo olla. Tästä päältä pois. Täytyy pistää lataksi. Siihen täytyy laittaa sitten, keksiä kaikenlaista muuta kikkailua, että ne tunnit hoitumaan. Tämmöistä. Pientä säätämistä. Onneksi tässä on vähän lyhyemmät viikot pääsiäni on. Tällä, tällä viikolla on neljä työpäivää ja ensi viikolla on neljä työpäivää. Mutta nyt tuossa ottaa ne pienet päiväunet. Tuntee ansainneensa. ne. Täytyy laittaa tuo valolatauksi. Sauna on lämpenemässä. Kohta sinne. Tuossa eilen törmäsin tai minut törmäytettiin sellaisen uutiseen niin kun EU-komissio ehdottaa F-kaasuille lähes täyskieltoa, tarkoittaisi ilmalämpöpumppien kieltämistä. Niin, tämä on tekniikan maailman sivulla. Ei ole millään ihan pilipalisivulla, tekniikan maailman sivulla. Oho. Täällä paine, hiirestä. Ties mitä nappia. Tuota, niin, en tiedä. Tarkoittaisi ilmalämpöpumppien kieltämistä. Onko mahdollista niissä kenties käyttää jotain muita kaasuja sitten, uutta tekniikkaa sitten. Mutta nykyisissä on ilmeisesti onnuta F-kaasuja ja tuota täällä kerrotaan, että käytännössä ehdotus tarkoittaa sitä, että lämpöpumppuala joutuisi, lämpöpumppuala joutuisi todella suurien haasteen eteen. Esimerkiksi alle kolme kiloa vuorattuja hiilivetyjä ja kylmäaineen käyttävien ilmalämpöpumppujen myynti kiellettäisiin tammikuusta 2025 alkaen. Tammikuusta 2025. Muutama päästä. Tällaisia ilmalämpöpumppuja on asennettu Suomessa viime vuosina Suomen lämpöpumppuyhdistyksen sulpun tilastojen mukaan noin 80 000 kappaleen kappale vuosivauhtia. Kaikkia niitä on käytössä yli miljoona eu erityksessä ei mainita erikseen sitä, kohdistuisivatko kielot jo asennut, asennettuun laitekantaan. Niin, ei mainita sitä kohdistusko asennettuun. Vähän kuulostaisi ouvelta, jos kohdistus ja tämähän on muutenkin vain ehdotus tässä vaiheessa. Meneekö läpi ollenkaan? Mulle asennettiin asennettiin ilmalämpöpumppu muutama vuosi sitten, Leutona talvena pärjäs melkein sillä. Pikkasella mittelin puulla välissä. Puulla, tuota, leivi, puula, niin leutona talvena, niin mulla oli silloin öljylämmitys, niin lämmitykseen ei mennyt öljyästi juuri ollenkaan. No sitä meni edelleen lämpimä tuota, lämpimän veden lämmitykseen, mutta talonlämmitykseen ei niinkään, että väheni semmonen äh, 900 litraa öljyn kulutus sen jälkeen, kun asennin pelkän ilmalämpöpumppu. Ei tässä ole kyse mistään ilman vesilämpöpumpusta, jonka nyt on myöhemmin asennuttanut. No ilmalämpöpumpusta. 900 litraa vähän öljynkulutus, niin vähän, että kumpihan se sitten on parempi. Ilmastolle parempi se ilmalämpöpumpu vaan että mä olisin polttanut 900 litraa sitä öljyä edelleen vuosittain enemmän. Jokainen saa tehdä omat arvionsa. Se on jännä, että näitä ilmalämpöpumppuja ja muitakin lämpöpumppuja on tyrkytetty ihmisille ja näin, että ottakaa, ottakaa, ottakaa jopa avustuksia eri viranomaista maksaa. Maksaa Näistä kaikenlaista jutuista ja nyt niitä sitten oltaisikin kieltämässä tai hankaloittamassa, kun kielletään näitä tiettyjä juttuja, eli F-kaasuja sitten. No, tästä tietysti ei ole kaikki tykänneet, minäkin tätä, tätä suuresti ihmettelen. Euroopan lämpöpumppuyhdistys. Sekä alan eurooppalaisten ruokauksijoiden liitto ottivat yhteisessä julkilausumassaan kantaa ehdotukseen muistuttaen, että EU ampuisi itseään jalkaan. F-kaasujen päästöt ovat erittäin pieniä verrattuna niihin päästövähennyksiin, joita lämpöpumpuilla saavutetaan fossiilisten polttoaineen korvain. Eli kävisikö täällä, täällä sitten esimerkiksi niin, että jos on vielä öljylämmityksiä niin kuin monella on Suomessakin, niin eipä sitä sitten vaihetakaan kenties pois. Poltellaan sitä öljyä. Yhdistykset huomautuvat, että jo nykyinen asetus merkitsee f päästöjen vähenemistä 88 prosentilla vuoteen 2030 mennessä. Niin siinähän tuli, oliko 2015 tuli sellainen asetus, joka vähentää näitä nykyäänkin jo näitä f -kausia. f päästöjä joka tapauksessa viides osa on suurin piirtein. Siitä, siitä, nykytilasta, tai oliko se 12, 2015 vuoden tilasta, niin viides osaan vuoteen 2030 mennessä. Eli, eli on, tämä, on hurjaa, että mitä tahansa täällä tekeekin tavallinen ihminen täällä, niin aina tulee, että se ei vaan tunnu riittävän jollekin piiperteille. No, mä lähden saunaan, lämmitän se edelleen puulla.